Seuraavat ottelijat Helsingin Juutuklubilta Janne Piepponen vastaan Espoon Takaron Uima Laakki. Täällä yksi Helsingin Juutuklubin Harri Paakkola ottaa mittaa Espoon Takaron Antti Heikkilästä. No niin, Antti nyt pelaa se oma peli siitä, niin se on sun maatti. Painoa lisää. Hyvä Antti, riko vaan, ei pääse nousee. Antti, minuutti mennyt, 4 jäljellä. Ei tuu ohi! Ei tuu Antti, älä taas ohi sitä! Meidän takastaan! Ei tuu ohi! Hyvä! No niin Antti, muistat sä mitä se Hermanni neuvosi? Vaatte, eipä se nousee. Muista mitä Hermanni neuvo tossa toi. Viime kisoissa, mitä se neuvosi? No niin, se hyvä. Nyt se toinen käsi sinne vaan. Antti, puolet ajosta mennyt. Sä hallitset tätä. Puolet mennyt. Hyvä Antti, olet ollut paljon aktiivisempi. Toinen ei tee mitään. Antti, 3 mennyt, 2 jäljellä. Selkä suoraan, noin. Antti, puolitoista jäljellä. Meillä on vasta... Ja niin siitä sitten vaan. Antti, kyllä sä kuristat sen siitä, kun sä saat muutkin kuristettua. Ota jaloille vaan. Nyt on jalka sun... Riko takas alas. Minuutti jäljellä. Antti, minuutti jäljellä. Ei tuu ohi. Ei tuu ohi. Hyvä.
30 sekkaa. Nyt viippaa vaan. Ei tuo ohi. 20 sekkaa. Hyvä! Käydä, käydä vaan! Hyvä Antti! Antti, 20 sekuntia! Antti, pidä pystyssä vaan! Antti, pidä... Antti, 20 sekuntia! 20 sekuntia ja sä johdat, Antti, ei mitään! Ei sviippaa! Pidä vaan väkisin makasin paikoilla, pidä kiinni vaan! Rauhas paino alas pidä vaan kunnon! Älä yritä, Antti, mitä sä johdat, Antti! Se on just ohi! Pidä vaan! Hyvä Antti! Ja takavilla kaksi vuotta. Hyvä Antti!